Kyllä sen pitäisi sitä antaa. Tosin menee pois ja menee takas sisälle, niin pitäisi antaa. Sulin se koko se, missä on ne kaikki koot ja värit, niin sulin se koko juttu. Joo. Pitää mennä takas sisään. Se joskus vähän tekee tolleen, mä en tiedä oikein mikä. Okei. Okay. Joo, on. Et ei se niin kauhean. Okei. Okay. Selvä. Moi. But now you can hear me speak, so it's not fun. Really funny animation anyway.